terveisiä täältä Kouvolan asuntomessuilta. Mennään ensimmäisenä tarkastamaan Airon Neito. Vaatehuoneeseen, ja sitten jos on kauhean kekseliäs, niin sitten näitä matkamuistotauluja, niitä voi käyttää vähän toisella lailla, ja sen taakse kätkeä pyykkikuilu. Matkaa asuntomessuille, niin yksi idea, mitä me kokeiltiin, tai siis ei kokeiltu, vaan toteutettiin, oli se, että päiväksi lapset tuonne Tykkimäkeen ja kaikilla on kivaa. Sitten ei ole kivaa kenellekään, jos nuoriso vinkuu siellä asuntomessuilla päivää, että on tylsää ja koska lähdetään, niin tämä oli meille hyvä ratkaisu. Muuten kiva, mutta vähän oksittaa.